Joulukalenteri, ilosanoma me on, niin on! Raimond. Hector. No hei. No niin, sä oot hakenut meille tätä pukipaikkaa. Olen. No minkälaista kokemusta sulla on tästä pukijutusta? No, mä oon ollut postilla töissä nyt viimeiset 15 vuotta. Ja se on ollut kiva. No miten oot sä päässyt siinä niinku lasten kanssa touhuamaan, että onko sulla kokemusta tästä rajapinnasta, niinku, että interfacei lapsi, aikuinen lapsi? Sanotaan näin, että aina kun sinne postiin tuli lapselta joku kirje, tai lapselle joku kirje, niin mä laitoin aina siihen, että jos siinä luki, että taivaan railitäti, niin minä lisäsin siihen aina, että plus joulupukki. Joo, no siis toi on tosi hyvä, mutta sä oot varmaan meidän nettisaitilta käynyt läpi nämä pukkien prinsiipit, mutta kato siis se mitä me nyt tässä haetaan on se, että on 1 pukki ja 2 pukkia, 3 pukkia, 4 pukki. Me halutaan iso pukki, niin kun et pystyt sä toteuttamaan, siis tässä haetaan nyt ei mitään City Marketin pukkia, vaan siis niinku se pukki, joka on niinku se lasten pukki, että miten sä tuot sä sen? Löytyykö sulta se? No tuon. Minä pidän lapsista paljon. Hyvin paljon. No anna joku konkreettinen esimerkki. Sä tuut, sulla on asiakas, me puhutaan customer, niin miten sä tuut siihen niin tilanteeseen? Näytä meille nyt, miten se menee. Mä sanon sille lapselle, että tuut tänne pukin polvelle istumaan, niin pukki ehkä antaa sulle lahjan. No mitä minkälaisia skillsejä sulla on? Kato, jos me otetaan nyt semmonen esimerkki, että mulla on tässä tämmönen pallo ja mä teen siihen, kato vaikka silmät näin ja suun, ja sulla on siinä lapsi, niin miten sä otat tän tilanteen haltuun? Niin mikä on se juttu, mitä sä teet tämän lapsen kanssa? Ai taas se lapsi. Niin. Ja sulla on tilanne päällä. Mitä sä teet? No mut siis tää on niinku radikaalia. Siis tää ei oo mitään yötä. Tää ei oo mitään joutselaulu. Siis tässä on niinku Ganes-meininki. Siis tää on paikkaa teidän. Ihanaa.